Hyvää huomenta ja tervetuloa tänne hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen päivään, seminaari, hyvä seminaariväki. Tämän päivän aikana varmasti paikat tulevat täyttymään viimeistä paikkaa myöten. Ilmoittautuneita oli enemmän kuin näihin saleihin mahtuu. Ja todella hyvä näin, sillä mehän eletään todella mielenkiintoista aikaa. Me ollaan muutoksen edessä ja kaikki tietysti jännityksellä ja vähän ehkä uteliaisuudella odotetaan, mitä tulevien kuukausien aikana sote- ja maakuntauudistus tuo tullessaan. Näiden muutosten pohtiminen on tietysti täyttänyt meidän mielet, ajatukset THL:ssä tämän vuoden aikana. Ja kun me katson teitä, jotka tulette kunnista, maakunnista, tutkimuslaitoksista, opetuslaitoksista, on aivan varma, että tilanne on ollut täysin sama teillä. Ja samanlaiset pohdinnat tulee vielä jatkumaan tässä tulevina vuosina. Mutta tämä muutos, niin kuin me kaikki tiedetään, niin sehän on myöskin mahdollisuus, avain johonkin uuteen. Miten me jatketaan tätä hyvää, menestyksekästä hyvinvoinnin, terveyden edistämisen työtä Suomessa, niin kuin olemme tähänkin päivään sitä tehneet? Siispä tervetuloa kaikille teille, jotka olette täällä paikalla tänään. Tervetuloa myös kaikille niille, jotka seuraa meitä tämän päivän kulkua etäyhteyden päässä omissa toimistoissaan ja tänä päivänä ehkä jopa sohvillaan kotona kuuntelee, mitä täällä keskustellaan. 100-vuotias Suomi-neito voi hyvin, eikö vaan? Me tiedetään monet terveyttä osoittavat mittarit, kehittyy hyvään suuntaan. Tänä vuonna syntyvä tyttölapsi Suomessa voi mahdollisesti juhlia Suomi 200 vuotta juhlapäivää. Se on ihan realistista odottaa. Ja sen takia mä ajattelen näin, että me, jotka ollaan täällä, ja myöskin kun me mietitään kaikkia niitä meidän edeltäjiä, jotka on tehneet tätä vastaavaa työtä, niin kyllä me voidaan todeta, että hyvä me ollaan saatu paljon aikaan yhdessä. Samalla kuitenkin on pieni huoli siitä, että tiedetään, jos tämä tyttölapsi on syntynyt peruskoulutetun äidin kotiin, hän ei ehkä juhlikaan tätä Suomi 200 juhlapäivää. Sen sijaan, jos hän on syntynyt varakkaaseen, korkeasti koulutettuun perheeseen, tilanne voi olla hyvin toinen. Meillä on siis iso haaste edessä. Sosioekonomiset terveys-hyvinvointierot on meidän lähellä. Ja mä toivon, että tämän päivän aikana teille avautuu monia mahdollisuuksia keskustella siitä, miten näitä eroja pystytään kaventamaan ja tämä kehitys kulku sen suunta muuttamaan. Ja tulee pohtia, mitä me tämän kehityskulun eteen, minkälaista tietoa me tarvitaan, miten me toimitaan paikallistasolla, miten tutkimusyhteisöissä, minkälaista työtä ministeriö voi tehdä, jotta se tukee tätä meidän kaikkien yhteistä ponnistelua eriarvoisuuden kaventamiseksi. Itse ajattelen, että suuret muutokset juuri nyt liittyvät työelämässä ja taloudellisessa järjestelmässä tapahtuviin muutoksiin. Ja nämä muutokset ei voi olla vaikuttamatta ja heijastumatta siihen työhön, mitä me teemme hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Huomaan itse usein pohtivani sitä, että pystyykö yhteiskuntamme luomaan edellytykset ja tarjoamaan mahdollisuudet merkitykselliselle elämälle kaikille meille nyt ja tulevaisuudessa. Kaikille suomalaisille, kaikille Suomessa asuville, lapsiperheille, vanhuksille, vammaisille ihmisille, vastavalmistuneille korkeakoulutetulle nuorelle, maahanmuuttajalle. Uhkakuvia siitä, että palkkatyötä ei riitä kaikille, että Suomi voimakkaammin jakautuu, kuulemme päivittäin. Nämä uutiset haastavat meitä.
Miten me hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ammattikuntana ja kukin yksilönä pystymme vaikuttamaan siihen, että suomalaiset ja Suomessa asuvat elävät hyvää elämää tulevaisuudessa. Mielestäni huomio on kiinnitettävä sosiaaliturvaan ja sen uudistamiseen, mutta tärkeää on myös lähiyhteisöjen tuki. Onnistummeko rakentamaan lähiyhteisöistä tukiverkostoja niille, jotka tukea tarvitsevat? Entä onnistummeko luomaan kaikille tasavertaiset mahdollisuudet yhteiskuntaan osallistumiseen? On se kyse sitten kulttuuritoiminnasta, liikunnasta tai muusta henkilölle tärkeästä elämästä, merkityksellisestä toiminnasta. Tässä pohdittavaa kunnille, tuleville maakunnille, meille kaikille tämän päivän aikana. Nyt kun nostin esille näitä hyvinvointiyhteiskuntaan ja yhteiskunnalliseen muutoksiin liittyviä ilmiöitä, on hyvin hyvä, on tärkeää muistaa, että monet niin kutsutut perinteiset ongelmat ovat edelleen läsnä ja hyvinvoinnin terveyden edistämisen työntekijöiden agendalla. Ei tarttuvat taudit, diabetes, sydänverisuonitaudit, mielenterveysongelmat, tapaturmat, väkivalta, päihteiden käytöstä aiheutuvat haitat ja niin edelleen ja niin edelleen. Tehän nämä tunnette. Näiden sairauksien, tautien, haittojen vähentäminen on oltava edelleen HYTE-ammattilaisten agendalla. Missä paikoissa, minkälaisissa rakenteissa, verkostoissa, millä ammattitaitovaatimuksilla ja miten tavoitteita, mitä tavoitteita ja miten näitä tavoitteita kohti menemällä HYTE-työtä kunnissa, alueilla, keskushallinnossa toteutetaan, on tämän päivän pohdinnan aihe. Haasteet eivät ole pienet, eivätkä vähäpätöiset, vaan suuret ja merkitykselliset. Tervetuloa kaikille. Kiitos, Anne. Ja seuraavaksi tämä päivä alkaa palkitsemisella. Eli me haluamme palkita ansiokkaasta kunnan hyvinvointijohtamisesta tietyn kunnan. Ja Anne jatkaa sitten tästä tarkemmin. Ja saa tänne sitten, eikö niin? Kyllä, mä pyydän. Kyllä, eli Anne jatkaa tästä. Mä pyydän ihan ensimmäiseksi tänne mun kanssa Suomen Kuntaliitosta Ville Niemisen, jonka kanssa me yhdessä tämä palkinto, kunniamaininnat jaetaan. Ihan ensimmäiseksi mä kerron siitä, että perusteista ja mitä me ollaan tänään haluttu muistaa. Ja luen näiden henkilöiden päätökset tai taustamateriaalin, joka minulle on toimitettu etukäteen, mikä kertoo siitä, että mitä asioita tänä vuonna on erityisesti haluttu korostaa. THL on yhteistyössä sosiaali- ja terveysministeriön ja Suomen Kuntaliiton kanssa kerää yhden vuoden välein tietoa kuntajohdon roolista ja merkityksestä kunnan kaikkia toimialoja koskevassa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyössä. Käytännössä TEA-viisari-verkkopalveluun liittyvässä aineistokeruussa erityisen tärkeä vaihe on aineiston laadun ja luotettavuuden varmistaminen. Tänä vuonna tässä aineiston ulkoisessa auditoinnissa käytiin läpi muun muassa yhteensä 180 kunnan talousarviota. Eli tarkastettiin, miten laaja-alainen väestön hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tavoitteet ja seurantamittarit on huomioitu osana kuntien talouden suunnittelua. Kuten tiedätte, kuntastrategia ja hyvinvointikertomus ovat merkittävät ohjausvälineet kunnan johtamisessa. Valtuusto päättää kuntastrategiassa kunnan toiminnan ja talouden pitkän aikavälin tavoitteista. Kuntastrategiassa tulee ottaa huomioon kunnan taloudelliset realiteetit ja sen tulisi ohjata kunnan taloussuunnittelua. Koska kunnan talous, toiminnan suunnittelu, toteutus ja arviointi perustuvat kuntatyön vuosirytmiin, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tulisi olla integroituna ja näkyvissä myös talouden suunnittelussa. On ilo todeta,
että integrointia tehdään, vaikka valmiita ja yksinkertaisia ratkaisuja ei tuskin löytyy. Neljän kunnan talousarviot erottuvat koko maan kattavasta, mittavasta joukosta edukseen, ja niiden vahvuudet oli nähtävissä selkeästi. Yhteistä näille kunnille, kaikille kunnille oli se, että talousarviosta näki, että hyvinvointiajattelu ulottuu laajasti kaikille toimialueille, ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tavoitteet on tuotu esille talousarviossa selkeästi ja monipuolisesti. Erityismaininnan tänä vuonna saavat Kajaani, Keminmaa ja Kuopio. Onneksi olkoon. Ja sitten tämä jännittävin kohta. Kunniamaininnan saa kunta, joka on ansiokkaasti integroinut hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toiminnan talouden suunnitteluunsa. Perustelut ovat lyhyesti seuraavat. Kuntalaisten hyvinvoinnin edistäminen on kunnan strategisena päämääränä. Hyvinvoinnin edistämisen päätavoitteet ja mittarit on esitetty selkeästi kunnan eri toimialoilla. Kuntastrategia, valtuustokauden tavoitteet, sitovat tavoitteet vuodelle 2017 ja mittarit tukevat vahvasti toisiaan. Talousarviossa myös viitataan hyvinvointikertomukseen. Tämän vuoden kunnia maininnan saa Limingan kunta. Tervetuloa kunnanjohtaja Pekka Rajala. Onneksi olkoon. Irma Toivonen sekä Riitta Ruottinen Limingan kunnasta vastaan ottamaan tätä kunniamainintaa. Onneksi olkoon. Niin, hyvät ystävät, kiitoksia tästä palkinnosta. Tämä tietysti innostaa meitä edistämään jatkossakin tuota hyvinvointia entistä enemmän. Mä halusin tähän tilaisuuteen ottaa mukaan meidän hyvinvointi- tai perusturvajohtajan Irma Toivosen. Irma on jäänyt eläkkeelle juuri. Ja sitten myöskin hyvinvointityötä, hoiva- ja hoitotyöjohtaja Riitta Ruottisen sen takia, että tämähän ei ole yksilöurheilu, vaan tämä on joukkuelaji. Ja keskeistä on se, että asenne on oikea ja me pidetään tärkeänä näitä hyvinvointiasioita ja sitä kautta sitten tämä asia saadaan myöskin sinne euroiksi ja tavoitteiksi ja toimenpiteiksi. Näillä muutamilla sanoilla lämpimät kiitokset ja ehkä tuossa parin tunnin päästä tarkemmin esittelen meidän hyvinvointityötä.